Morjes kaikki tässä, Ville. Miehet syyllistyy selvästi enemmän väkivalta- ja henkirikoksiin kuin naiset. Myös eläinkunnassa urokset on väkivaltaisempia kuin naaraat. Tämä tilastollinen fakta kätkee kuitenkin joskus helposti alleen sen tosiasian, että kyllä naisetkin väkivaltaisia osaa olla. Jos me katsotaan Suomessa vuosina 2010-18 selvitettyjä henkirikoksia, niin niissä oli pääepäiltynä 658 miestä, mutta myös 92 naista. Eli 12% henkirikoksista tekijänä oli nainen. Amerikkalainen tutkija Marissa Harrison on tutkinut nimenomaan naissarjamurhaajia. Hän on koonnut aineistoonsa historiasta kymmeniä ja kymmeniä useita henkirikoksia tehneitä naisia ja todennut, että amerikkalaisissa tilastoissa jopa 6. sarjamurhaaja on nainen. Hänen mukaansa stereotypia siitä, että naiset olisi kyvyttömiä tällaisiin julmiin tekoihin, on haitallinen, jos mietitään vaikka rikostutkintaa tai ylipäänsä maailman oikeaa hahmottamista. Tällä videolla me tehdäänkin pieni katsaus 10 historian pahimpiin naismurhaajiin. Tälle listalle mä valitsin tyyppejä, jolla on tiettävästi ollut eniten uhreja. Mä jätin muuten tältä listalta yhden ilmeisen henkilön, eli suomensukuisen Eileen Warnocksen pois, koska mä oon käsitellyt häntä jo toisella videolla, eli 10 Suomen pahinta sarjamurhaajaa. Tsekkaa se, jos aihe jää kiinnostaan. 3 tyyppiä tällä tämän päivän videolla on semmosia, joita mä käsittelen paljon syvällisemmin mun uudessa kirjassa Kierrot mielet, maailman oudoimmat sarjamurhaajat. Eli jos sua jää kiinnostamaan saippuamaa, kikattavan mummin ja verikreivittären tarinat, niin niistä sä löydät paljon syvällisempää tietoa tästä mun uudesta kirjasta. Mä pohdin tässä kirjassa myös vähän laajemmin ylipäänsä tätä ilmiötä, eli naissarjamurhaajia. Tätä mun Kierrot mielet -kirjaa muuten julkaistaan parhaillaan myös kaikkiin äänikirjapalveluihin joulukalenterina, eli joka päivä tulee uusi jakso aina sinne aattoon asti, jos sua ei kiinnosta lukea, vaan ennemmin kuunnella näitä keissejä. Ennen kuin mennään tämän päivän listaan, niin pakollinen muistutus siitä, että muista pistää tilaukseen tämä mun YouTube-kanava, jossa haluat oppia uusia asioita maailmasta joka viikko. Mutta eiköhän me katsota sitten läpi aika hurja lista, jossa tulee 10 pahinta naismurhaajaa. Vaan vähän aikaa toisen maailmansodan syttymisen jälkeen vaikuttanut italialainen Leonardo Gianciulli ei nouse uhrimäärältään pahimpiin naismurhaajiin, mutta outoudeltaan kyllä ihan kärkikastiin. Hän siis murhasi 3 naista vuosina 39 ja 40, ja surmaamisen jälkeen hän valmisti uhriensa ruumiista saippua ja leivonnaisia. Hän suoritti nämä makaberit tekonsa Correggion kaupungissa pohjoisessa Italiassa, jossa hänellä oli oma pieni puoti, jossa hän myi käsitöitä ja muun muassa tarjosi ihmisille selvänäkijän palveluita. Leonardan mielenmaisema oli monella tapaa vinksahtanut ja yhtenä motiivina näille teoilleen oli se, että hän halusi suojelusta pojalleen, joka oli lähdössä rintamalle. Hän ei siis halunnut menettää poikaansa ja päätyi erikoisen näyn perusteella uskomaan, että suojellakseen poikaansa hänen tulee suorittaa suojelusta tarjoavia ihmisuhrauksia. Tämä oli ainakin hänen julkilausumansa motiivi, mutta teon todelliset motiivit on kyllä myös herättänyt jälkeenpäin kriittistä keskustelua ja spekulointia. Näiden tekojen taustalla on saattanut olla myös halu hyötyä taloudellisesti ja on jopa esitetty, että hänen poikansa olisi itse ollut apuna näissä teoissa. Ennen näitä tekojansa Leonardo Gianciullilla oli myös takanaan pitkä menetysten sävyttämä traaginen elämänpolku. Tähän tapaukseen liittyy monia kiinnostavia ulottuvuuksia, eli jos sä haluat syventyä siihen tarkemmin, niin se löytyy mun Kierrot mielet -kirjasta ihan viimeisenä tapauksena. Naissarjamurhaajien joukossa on selvästi enemmän niitä, jotka murhaa hoivattavansa, eli haavoittuvaisessa asemassa olevan esimerkiksi potilaansa tai lapsensa. Yksi heistä oli ranskalainen Jean Weber, joka teki raakalaismaiset tekonsa maaliskuun 1905 ja toukokuun 1908 välillä Pariisissa. Naisella oli taustallaan hankala elämänpolku. Hän oli syntynyt pieneen köyhään kalastajakylään, mutta lähtenyt sieltä töiden perässä Pariisiin jo 14-vuotiaana.
Pääkaupungista hän löysi itselleen miehen, jonka kanssa hän meni naimisiin 19-vuotiaana, mutta mies oli pahasti alkoholisoitunut ja tämä avioliitto oli hankala. He saivat yhdessä 3 lasta ja heidän arkeaan sävytti miehen juopottelu surkeakuntoisessa pienessä pariisilaisessa asunnossa. Sitten vuoden 1905 alkupuolella vähän reilu 30-vuotiaan Jean Weberin päässä selvästi napsahti jotakin. Hän oli hoitamassa hänen kälynsä 2 lasta, kun toinen heistä, 18-kuukautinen Georgette, yllättäen muka vain hänen hoivassaan sairastui ja kuoli. Vauvan niskan ja kaulan seuduilla oli erikoisia mustelmia, mutta niihin ei kiinnitetty sen kummemmin huomiota. Kun sitten muutama päivä myöhemmin Weber palasi hoitamaan 2-vuotiasta lasta, tämäkin yhtäkkiä kuoli yllättäviin kouristuksiin. Tästä tapauksesta tekee oudon se, että Jeania ei epäilty sen kummemmin näistä kuolemista, vaan hän sai jatkaa hommaansa ja lasten hoitamista tavalliseen tapaan. Weberin hoidossa alkoi kuolla aina vaan lisää lapsia, eikä lääkäri tutkinut näitä kuolinsyitä kunnolla, vaan hän sai jatkaa julmaa harrastustaan. Myös Weberin omat lapset lopulta kuoli. Sitten tammikuussa 1906 Weber kutsui 2 kälyään toisen 10-vuotiaan lapsen kanssa käymään, mutta hän jäi itse tämän lapsen kanssa yksin kotiin, kun kälyt lähti shoppailemaan. Kälyjen palatessa kotiin he yhyttivät Weberin itse teosta. Nainen joutui oikeuden eteen syytettynä 8 lapsen mukaan lukien omiensa murhasta. Pöyristyttävää oli se, että valamiehistö ei voinut kuitenkaan uskoa surevaa äitiä tämmöisten tekojen tekijäksi, joten hän vapautui ja sai murhattua vielä 2 lasta lisää. Weber ajautui loppuelämänsä aikana prostituoidun hommiin ja hänen viimeinen uhrinsa olikin erään asiakkaan lapsi. Lopulta lokakuussa 1908 Jean Weber määrättiin lopulta suljetulle psykiatriselle osastolle, jossa hän ehti olla 10 vuotta ennen kuin vuonna 1918 hän kuristi itsensä. Nanny Doss oli 1900-luvun alkupuolella Yhdysvalloissa vaikuttanut sarja rakastaja ja sarja myrkyttäjä. Kiinni jäätyään ja julkisuuteen noustessa 50-luvulla hän hätkähdytti koko kansakuntaa. Hän ei nimittäin lainkaan sopinut ihmisten yleiseen stereotypiaan sarjamurhaajasta. Hän oli ihan tavallisen olonen etelävaltioista kotoisin oleva mummo, joka oli kohtelias, ystävällinen ja kikatti kameroiden edessä. Nanny Doss saikin lempinimen Giggling Granny eli kikattava mummi. Hänet pidätettiin syksyllä 1954, kun hänen aviomiehensä Samuel Doss oli kuollut epäilyttävällä tavalla. Sam oli ensin joutunut sairaalaan flunssan kaltaisten oireiden takia, ja kun hänet oli saatu vakautettua ja hänet kotiutettiin sairaalasta, hänen vointinsa yhtäkkiä vaan alkoi romahtaa. Hän joutui uudestaan sairaalaan ja kuoli siellä pian. Lääkäri ei voinut uskoa, että vakautetun Samin oireet olisi kotona ihan tosta noin vaan romahtanut, joten hän tilasi ruumiin avauksen. Ruumiin avauksessa selvisi, että hänen elimistössään oli niin paljon arsenikkimyrkkyä, että se olisi riittänyt tappamaan täysikasvuisen hevosen. Perheen ruokahuollosta vastannut Nanny Doss oli myrkyttänyt miehensä ruuan ja hyvin pian miehen kuoleman jälkeen käynyt kuittaamassa miehen henkivakuutukseen. Nannyn pidätyksen jälkeen selvisi, että tämä ei myöskään ollut yksittäinen teko, vaan hän oli myrkyttänyt 4 aviomiestään ja myös muita läheisiään. Ihan tarkkaa uhrilukua ei koskaan saatu varmistettua, mutta luultavasti hän oli tappanut ainakin 11 ihmistä. Nanny Doss itse oli aina haaveillut täydellisestä romanttisesta suhteesta, mutta kun aviomiehet toisensa jälkeen oli paljastunut kelvottomiksi, hän oli hankkiutunut heistä eroon rotanmyrkyllä tai arsenikilla. Myös tämän kikattavan mummin tapauksen mä kerron syvällisemmin ja tarkemmin mun kirjassa. Slaavilaisessa mytologiassa on hahmo nimeltään Baba Yaga. Baba Yaga on noita akka, joka elelee metsässä synkässä hirsimökissä, jonka pihapiiriä ympäröi ihmisten luista tehty aita. Baba Yaga on syöjätär, joka auttaa hyväsydämisiä, mutta syö ne, joilla on pahat aikeet. Kun kesällä 2015 Venäjällä vangittiin lähes 70-vuotias naismurhaaja Tamara Samsonova, hänelle annettiin julkisuudessa lempinimi Baba Yaga. Hänen tekonsa olivat olleet niin rahakalaismaiset, että mun ei oikeastaan ees tee mieli niitä
sitä kovin tarkkaan tällä videolla kuvailla. Poliisi oli päässyt hänen jäljilleen, kun hänen asuinrakennuksensa turvakamera oli tallentanut hänet kantamassa jätesäkkejä, joissa oli hänen vuokralaisensa paloiteltu ruumis. Viiltäjä vanhus oli pitänyt päiväkirjaa, jossa hän oli kuvaillut tarkasti yksityiskohtineen, miten hän oli tappanut 10 ihmistä. Oikeudessa hän sai varsinaisen tuomionsa vain 2 murhasta. Ensimmäinen uhri oli ollut hänen vuonna 2000 kadonnut aviomiehensä. Tekotavoista kertoo jotain se, että tutkinnassa hänen asunnostaan löydettiin saha, veitsi ja veritahroja. Hyvin pian pidätyksen jälkeen kävi ilmi, että Tamara Samsonova sairasti vaikeaa skitsofreniaa. Hän oli ollut jo 3 aikaisemmin suljetussa hoidossa ja nyt pidätyksen jälkeen hänet passitettiin tahdosta riippumattomaan psykiatriseen hoitoon. Julkisten tietojen mukaan Tamara olikin kertonut kuulleensa tekoihin kannustavia ääniä päänsä sisällä ja näissä tekotavoissa oli jopa syytä epäillä kannibalismia. Pelle Gans oli Illinoisin ja Indianan osavaltioiden alueella vuosina 1884-1908 ainakin 14 ihmistä murhannut norjalais-amerikkalainen nainen. Teoistaan Belle sai lempinimen Hell's Bell, eli Helvetin Belle. Belle syntyi Norjassa isoon perheeseen ja 14-vuotiaana hän alkoi tekemään aputöitä naapurien maatiloilla kerätäkseen tarpeeksi rahaa muuttaakseen Amerikkaan. 22-vuotiaana hän pääsi kuin pääsikin muuttamaan Amerikkaan, jossa hän asettautui Chicagoon siskonsa luo ja sai töitä muun muassa lihakaupasta ruhojen ja lihojen paloittelijana. Homma alkoi muuttua vähän oudoksi sen jälkeen, kun Belle meni naimisiin Mads Sørensen nimisen miehen kanssa ja heidän talonsa paloi maan tasalle. Pariskunta sai tästä onnettomuudesta suuret korvaukset vakuutuksesta. Yksittäisenä tapauksena tässä ei olisi ollut mitään outoa, mutta sitten Bellen elämään alkoi kasaantua vastaavanlaisia tapauksia yhä enemmän. Pariskunnan 2 lasta kuoli vatsavaivoihin ja pariskunta lunasti molempien lastensa henkivakuutuksista isot korvaukset. Sitten myös Bellen mies kuoli ja Belle sai vakuutuksesta korvaukset. Sitten Belle alkoi laittaa lehtiin seuranhakuilmoituksia ja hänen kanssaan avioliiton solmineet miehet ja avioliitoista syntyneet lapset kuolivat toinen toisensa jälkeen ja joka kerta Belle sai vakuutuksista korvauksia. Talojakin alkoi Bellen elämässä mystisesti palaa aina vaan lisää. Bellen murhat ja vakuutuspetokset paljastui sitten lopulta vuonna 1908, kun hänen maatilansa Indianassa paloi ja sen raunioista löydettiin usean ihmisen luita ja jäänteitä. Bellen itsensä uskottiin myös kuolleen tässä tulipalossa ja eräs ruumis julistettiinkin pian Bellen ruumiiksi, siitäkin huolimatta, että tämä päätön ruumis ei mittasuhteiltaan vastannut Belleä. Varsin pian mediassa alettiinkin pohtia, että Belle luultavasti lavasti oman kuolemansa ja pääsi pakoon ja edelleen elää jossakin. No, tähän päivään mennessä lopullista varmuutta Belle Gunnesin kohtalosta ei olla saatu. Kuoliko hän tuossa tulipalossa vai pääsikö hän pakenemaan, sitä me ei varmasti tiedetä. Venäläinen Irina Gaidamatsuk on saanut lempinimen Saatana Hameessa. Hänen elämänsä lähti laskusuhdanteeseen jo teininä, kun hänelle kehittyi hyvin vakava alkoholiriippuvuus. Varhain aikuistuttuaan hän muutti omilleen Sverdlovskin alueelle ja löysi puolison, jonka kanssa hän sai 2 lasta, mutta hänen alkoholiongelmansa oli kuulemma niin paha, että puoliso ei antanut vaimonsa koskeakaan perheen rahoihin, koska hän ryyppäisi ne heti pois. Vuonna 2002 Irina alkoi sitten rahoittamaan omaa alkoholiriippuvuuttaan erittäin raaalla tavalla. Hän aloitti rikollisen uran, jonka aikana hän tappoi yhteensä 17 naispuolista ikäihmistä koteihinsa. Hänen tekotapansa oli se, että hän näytteli sosiaalityöntekijää ja meni heikossa asemassa olevien yksin asuvien seniorien kotiin, murhasi heidät kirveellä tai vasaralla ja varasti heiltä kaikki rahat ja rahallisen omaisuuden. Hän sytytti uhriensa talot sitten palamaan, jotta kuolemat näyttäisi onnettomuudelta. Varastamansa rahat
rahat hän käytti sitten muun muassa vodkan ostamiseen. Vuonna 2010 Irina teki kuitenkin virheen ja yksi hänen uhreistaan pääsi vapaaksi ja pääsi kertomaan poliiseille, että nainen oli yrittänyt käydä hänen kimppuunsa. Tämä oli kuulemma ratkaiseva vihje, koska vaikka poliisi oli jo alkanut tutkia alueella vaikuttavaa sarjamurhaajaa, he olivat olettaneet, että tämä murhaaja olisi ollut mies. Kesällä 2012 Irina saikin 20 vuoden vankilatuomion, joka oli siis pisin tuomio, joka naiselle voitiin Venäjällä lain mukaan langettaa. Uhrien omaiset oli tästä lyhyestä tuomiosta tuohtuneita ja sanoivat, että Irinan ei pitäisi koskaan päästä vapauteen. Jane Toppan tai Jolly Jane oli 1800- ja 1900-lukujen taitteen Massachusettsissa varmasti 12 ihmistä murhannut nainen. Hän itse myönsi tappaneensa 31 ihmistä ja on epäilty, että hän saattoi tappaa jopa yli 100 ihmistä. Nämä teot hän teki työskennellessään sairaanhoitajana muun muassa Cambridgein sairaalassa. Kiinni jäämisen jälkeen työkaverit kuvaili naista sekä älykkääksi että kamalaksi. Hän oli kuulemma välkky, pidetty ja ystävällinen, mutta toimi julmissa teoissaan systemaattisella otteella. Hänen tekotapansa oli se, että hän ystävystyi potilaiden kanssa ja valitsi näistä omat suosikinsa, jonka jälkeen hän sitten käytti heitä koe-eläiminä erilaisiin lääkekokeiluihin. Hän halusi esimerkiksi nähdä, mitä ihmisen hermostolle tapahtuu, jos hänen morfiini- tai atropiiniannostuksiaan muutetaan. Ja ei hän siinä hyvin käynyt. Toppan onnistui jatkamaan toimintansa, koska häneen luotettiin. Hän sai viettää rauhassa kahdestaan aikaa potilaidensa kanssa ja sitten hänellä oli rauhassa aikaa myös väärentää asiakirjoja. Toppan jäi kiinni tehtyään näitä tekojaan rauhassa 6 vuoden ajan sen jälkeen, kun erään kuolleen ihmisen perhe tilasi ruumiin avauksen ja toksikologisen analyysin. Jane Toppanin oikeat motiivit on jäänyt spekulaation varaan. Syynä näihin murhiin on pidetty esimerkiksi jotain seksuaalista fetissiä tai sadistisia taipumuksia, mutta on myös pohdittu, halusko hän tarjota joillekin potilaillensa niin sanotun armokuoleman. Oikeudenkäynnissä hänet joka tapauksessa todettiin mieleltään niin sairaaksi, että hänet passitettiin syyntakeettomana suljetulle osastolle hoitoon ja hän vietti siellä koko loppuelämänsä. Sairaalaan tultuaan Jane Toppan oli hyvin vainoharhainen, eikä hän uskaltanut syödä hänelle tarjottuja ruokia, koska pelkäsi niiden olevan myrkytettyjä. Hän kuoli 84-vuotiaana mielisairaalassa vuonna 1938. Jotakuta katsojaa saattaa häiritä, että mä otin tämän seuraavan tyypin mukaan tälle listalle, mutta tämä on niin mielenkiintoinen esimerkki lähdekritiikin tärkeydestä, että mun oli pakko ottaa tämä mukaan listalle. Romanialainen Veera Renci tuli 1920-luvulla tunnetuksi Romanian mustana leskenä, koska hänen väitettiin myrkyttäneen kuoliaksi yhteensä 35 ihmistä. Näiden ihmisten joukossa olivat hänen 2 aviomiestään, hänen lapsensa ja monia hänen rakastajiaan. Tieto Veera Rencin kamalista teoista tuli julkisuuteen vuonna 1925, kun amerikkalainen toimittaja Otto Tolisius kirjoitti hänen pidätyksestään ja tuomioistaan jutun sanomalehteen Yhdysvalloissa. Tämän jutun mukaan kuvan kaunis Veera oli vietellyt ja sitten myrkyttänyt rakastajiaan ja säilytti heidän ruumiitaan omassa kellarissaan. Moni muukin media tarttui tähän juttuun ja kertoi Romanian mustasta leskestä. Tämän jälkeen vuosikymmenten ajan Veerasta on kerrottu eri paikoissa. Mutta tässä tuleekin sitten tämän jutun twisti. Näyttää nimittäin todennäköiseltä, että Veera Renci on keksitty hahmo, jota ei ole oikeasti ollut olemassa. Kun tätä keissiä on kaiveltu, on nimittäin käynyt ilmi, että tämän lehtijutun ulkopuolella naisesta ei oikein löydy mitään dokumentaatiota. Ei pidätysasiakirjoja, ei oikeuden dokumentteja, eikä myöskään uutisia kotimaasta Romaniasta, jossa hän väitetysti vaikutti. Epäilyttävästi myös ne kuvat, joita Veeraan on eri jutuissa liitetty, ovat paljastuneet erään toisen Veeran, eli venäläisen näyttelijän Veera Komissar Hevskajan kuviksi. Kuvaavaa onkin se, että jos sä meet katsomaan Veera Rencin englanninkielistä Wikipedia-sivua, niin siellä lähes joka lauseen perässä on huomautus citation needed, eli lähdeviittaus tarvitaan. Toden totta, Wikipediasta selviää sekin, että jo vuonna 1972 Guinnessin ennätyskirjan toimittajat yritti kaivella
esiin luotettavia lähteitä Veera Rentschistä, mutta tulivat siihen lopputulokseen, että hänestä ja hänen väitetyistä hirmuteoistaan ei vaan ole olemassa mitään kunnollisia luotettavia alkuperäislähteitä. Saattaa siis olla, että Romanian musta leski on pelkkä mielikuvituksen tuote. Niin sanottu verikreivitär Elisabeth Bathory on myöskin mysteeri. Hän oli kyllä varmasti oikeasti olemassa, mutta hänen tekojensa yksityiskohdat on spekulaation kohteena. Elisabeth Bathory oli 1560-1614 aikansa Unkarissa vaikuttanut aatelinen, joka on Guinnessin ennätyskirjassa nimetty historian pahimmaksi naismurhaajaksi. Ennätyskirjassa hänen väitetään tappaneen yli 600 neitsyttä naista, koska hän halusi säilyttää oman nuoruutensa juomalla neitsyiden verta ja kylpemällä siinä. Toden totta, slovakkien ja unkarilaisten kansanperinne tuntee Kastisen linnassa hallinneen Bathoryn synkkänä sarjamurhaajana. Nämä naisesta kerrotut kansanperinteet ei tosiaankaan ole tyhjästä temmattuja, vaan ne perustuu oikeisiin syytöksiin, jota naista ja hänen palvelijoitaan kohtaan vyörytettiin 1600-luvun alussa. Elisabeth vangittiin ja häntä syytettiin siitä, että hän on kiduttanut ja tappanut linnassaan nuoria naisia. Tässä kaikessa on vaan se ongelma, että historioitsijat ei ole ihan varmoja, että onko nämä naista kohtaan vyörytetyt syytökset totta vai ei. Elisabeth Bathory vaikutti kiistanalaisessa poliittisessa tilanteessa ja on mahdollista, että hän ajautui pelinappulaksi laajempaan valtaa janovien sukujen väliseen kiistaan. Merkille pantavaa on sekin, että Elisabetin väitetyistä julmuuksista hyvin moni on linjassa aikansa lääketieteellisen kirjallisuuden kanssa, eli ne kidutusta tavat saattoi itse asiassa olla parannuskeinoja. Tappajan sijaan Elisabeth saattoikin yrittää olla vaan parantaja. No, tähän tapaukseen liittyy niin paljon erilaisia ulottuvuuksia, että tällä videolla mä en pysty niihin menemään, mutta Elisabeth Bathoryn tapaus löytyy myös mun kirjasta Kierrot mielet, jossa mä avaan sitä vähän syvällisemmin. Baba Anuska syntyi Romaniassa vuonna 1838 ja hän eli jopa 100-vuotiaaksi, eli hän kuoli vasta vuonna 1938. Serbialais-romanialainen nainen oli kiinnostunut herbalismista, eli yrttien keräilystä ja hyödyntämisestä. Hän oli eräänlainen amatöörikemisti. Hänen miehensä kuoleman jälkeen 1800-luvun lopulla hän rakensi omaan talonsa laboratorion ja ihmiset kävi hänen luonaan hakemassa helpotusta erilaisiin ongelmiin. Hänen yrttinsä ei ollut mitään perusparannusyrttejä, vaan niillä pystyi tekemään pahuuksia. Hän tarjosi mikstuuroja erilaisiin ongelmiin. Esimerkiksi asevoimiin värvättävät miehet saivat häneltä ainetta, joka tekee heistä just sen verran kipeitä, että heidän ei tarvi mennä sotilaaksi. Pahin aine, mitä hän tarjosi, oli niin sanottu taikajuoma vaimoille, jotka oli tyytymättömiä aviomiehiinsä. Hän kysyi aina näiltä vaimoilta, että miten painava sun ongelma on, ja vaimot kertoivat miehen painon, ja Baba Anuska sitten mittasi oikeat määrät aineita painon perusteella. Kun vaimot sitten juotti tätä taikavettä miehilleen, nämä miehet kuoli muutaman päivän kuluttua. Nämä niin sanotut taikajuomat sisältikin arsenikkia, myrkkyä, ja ne tappoi eri arvioiden mukaan noin 50-150 ihmistä Baba Anuskan elinaikana. Yhden tällaisen kuoleman jälkeen poliisi pääsi amatöörikemistin jäljille ja kesällä 1914 naisen oikeudenkäynti alkoi. Tuolloin hänet kuitenkin vapautettiin kaikista syytteistä ja hän joutui uudelleen pidätetyksi vasta 90-vuotiaana vuonna 1928. Silloin Baba Anuskalle langetettiin 15 vuoden vankilatuomio, mutta hänet vapautettiin vankilasta 98-vuotiaana vanhan iän takia. Hän kuoli lopulta kotonaan 100-vuotiaana. Alright, tässä tuli 10 hyvin erilaista historian pahimpiin kuuluvaa naismurhaajaa. Nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä nämä tapaukset sussa herätti. Oliko sä kuullut näistä tapauksista tai onko sä kuullut jostakin toisesta keissistä, jonka sä haluaisit jakaa meille tuolla kommenttikentässä? Käydään siellä yhdessä keskustelua tästäkin järkyttävästä, mutta mielenkiintoisesta aiheesta. Mutta jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyyn. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.